Oikein loistavaa perjantaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden Futis-videon pariin. Jos teillä alkaa tänään viikonloppu, tai miksei alkaisi, niin toivottakaamme oikein hyvää viikonloppua myös kaikille. Mulla on työn täyteinen viikonloppu, eli näitä videohommia läpi viikonlopun olisi tarkoitus tehdä, mutta se ei haittaa. Se ei haittaa, nimittäin tänään me tullaan keskustelemaan tämän viikon tiistai- ja keskiviikon mestareliigan matseista. Me ei tulla pelkästään käymään noita matseja läpi, vaan me tullaan myös käymään muutamia skandaaleja näistä matseista, niinku tavallaan pelin ulkopuolisia skandaaleja. Joten missään nimessä mä en vaan sano, että Krasnodar, Istanbul hävisi PSG:lle 0-2. Ei, vaan mä tuun antaa jotain lisää niinku kontekstia tähän. Ei mitään, pidemmittä puheita, mä laitan kuitenkin nämä kakkulat naamaan, niin vähän tässä koneelta tutkiskelen näitä. Mä itse katoin kaksi matsia. Mä katsoin Real Madrid tai Mönchengladbach ja Real Madridin matsin, ja mä katsoin keskiviikkona tietysti tuon Juventuksen ja Barsan matsin. Eli enempää en kerennyt katsomaan, koska oli niin paljon kaikkea. Mutta siis ehkä me aloitetaan puhtaasti sillä, että Bayern München voitti Lokomotiv Moskovan 2-1. Sen sijaan Shakhtar Donetskin ja Inter Milanin kamppailu päättyi 0-0. Ja kuka olisi arvannut, että kahden kierroksen jälkeen B-lohkossa Shakhtar Donetsk on ykkösenä. Shakhtar on kohdannut Real Madridin vieraissa ja Inter Milanin kotona. Ja niin vaan porskuttaa edelleen tappiottomana. Loistavaa työtä Shakhtar Donetskilta, voisiko näin sanoa. No sitten Manchester City mallikkaasti hoiti tavallaan, pisti Marseillen poikki ja pinoon 3-0 voitolla. Olipas huonosti sanottu 3-0 voitolla. Ja siinä oli jotain skandaalia, että ottelun jälkeen Marseillen valmentaja Andre Villas-Boas sai jotain hirveästi kritiikkiä ja jotain sanoi, että tämä on ainoa, mitä teillä on. En mä tiedä, tää oli jotenkin sekavasti selitetty jotain tollasta. Liverpool jatkaa voittojen tiellä, nimittäin voitti Midtjyllannin 2-0. No sitten, ehkä yksi suurimmista skandaaleista tossa tiistain matseissa oli Mönchengladbach ja Real Madridin 2-2 matsi. Eli siis Mönchengladbach meni Markus Thuramin maalilla ensimmäisellä puoliajalla johtoon, ja heti toisen puoliajan, no ei nyt ihan alussa, mutta siinä 58 minuutin kohdalla Markus Thuram teki jo toisen maalin. Mönchengladbachilla olisi ollut saumat pistää vaikka 3-4-0 ton 2-0 maalin jälkeen, mutta näin ei tapahtunut. Ja näin ollen pakko antaa todella isot krediitit myös Real Madridille. Eli siis 87 minuutin kohdalla Benzema kaventaa ja 90+3 minuutin kohdalla Casemiro tasoittaa. Eli äärimmäisen hieno comeback Realilta. Ehdottomasti siitä respektiä ja hyvä comeback Realilta. Mutta missään nimessä Realilla ei ole mallikkaasti mestariliigassa mennyt. Tosiaan B-lohkon viimeisenä kahdesta matsista yksi tasapeli ja yksi tappio. Mutta ilman näitä kahta viime hetken maaleja Realilla olisi nyt kaksi tappiota. Tästä pelistä meillä on lisää sanottavaa hieman myöhemmin. Nimittäin siinäkin oli muutama skandaali. Atletico Madrid puolestaan hoiti RB Salzburgin hienosti 3-2. Muun muassa Joao Felix teki 2 maalia. Porto voitti Olympiakosin 2-0 ja Atalantan ja Ajaxin matsi päättyi 2-2. Ja näin ollen me ollaan saatu tiistai pakettiin ja nyt me päästäänkin pieneen uutiseen tähän väliin. Eli keskiviikon matseissa Istanbulin ja PSG:n kamppailu päättyi PSG:n 2-0 voittoon. Muistaakseni Moise Keane, Evertonista lainalla oleva pelaaja, teki 2 maalia. No meillä on myös tähän väliin uutinen PSG:stä, eli moni on miettinyt sitä, minkä ihmeen takia PSG-valmentaja Thomas Tuchel edelleen on valmentajana PSG:ssä, että miksi ei ole saanut potkuja, koska PSG:ssä on aika herkkä liipäsin sormi näiden potkujen suhteen. No nyt sitten ilmeisesti Thomas Tuchel ja PSG:n urheilujohtaja Leonardo ovat riidoissa,
ja näin ollen Leonardo mieli hyvin antaisi Tuchelille potkut, jolla ei ole tämä alkukausi mennyt ihan suunnitelmien mukaan. Tosiaan viikko sitten hävittiin, tai PSG hävisi mestariliigassa myös muuan Manchester Unitedille. Ilmeisesti syynä, minkä takia potkuja ei ole tullut, on se, että Thomas Tuchelin ja hänen tavallaan koko valmentajatiiminsä erottaminen tulisi maksamaan noin 10 miljoonaa euroa, koska tosiaan näillä on näitä korvauksia. Ja ottaen huomioon sen, että Thomas Tuchelin tavallaan sopimus päättyy ensi kesänä, eli kesällä 2021, niin PSG nyt ihan fiksusti tavallaan odottaa, että se sopimus päättyy, ja sitten se on siinä. Okei. Sitten menemme, juuri äsken puhuin Manchester Unitedista, menemme tämän lohkon toiseen otteluun, nimittäin se oli Manchester United vastaan RB Leipzig, tai Red Bull Leipzig, ja kyllä, Manchester United voitti tämän ottelun 5-0, oli kyllä niin kuin kunnollista rökitystä varsinkin loppua kohden. Eli tosiaan Greenwood maalintekijä, Rashford teki upeasti hattutempun ja Anthony Martial teki rangaistuspotkusta vielä yhden maalin. Krasnodarin ja Chelseain kohtaaminen päättyi ylpeästi Chelsealle 4-0. Callum Hudson-Odoi, Wernerin Timppa, Hakim Ziyech ja Christian Pulisic maalintekijöinä. Sitten Barsan lohkosta Ferencvaros ja Kiovan Dynamon kohtaaminen päättyi 2-2. Club Bryggen ja Lazion kohtaaminen 1-1. Dortmund voitti Zenitin 2-0. Sevilla voitti Rennesin 1-0. Jälleen Luke de Jong maalintekijänä. Ja Juventuksen ja Barcelonan kohtaaminen tälleen Barsa-fanin kannalta päättyi Barsalle 2-0. Ja mulla on tosi paljon sanottavaa tästä pelistä. Siinä mielessä, että tosiaan tää oli ihan puhtaasti pelinä todella viihdyttävä. Mä annan uploadit omalle joukkueelle, mä annan uploadit Juventukselle. Totta kai täytyy muistaa, Juvella ei ollut Ronaldoa. Ja Juvella on ollut paljon toppariongelmia. Ja Juvella oli paljon pelaajia pois. Joten Juve ei ollut sillä parhaalla miehistöllä. Se on selkeää. Se mun pitää heti sanoa. Mut siis pelinä todella viihdyttävä. Melkeinpä päästä päähän mentiin. Toki Barsalla oli pallohallinta, Barsalla oli enemmän vetoja ja niinku sinästä. Tää oli niinku Bartomeun potkujen Bartomeun eroamisen jälkeen niinku todella hyvää meininkiä. Tosiaan Dembele ja Messi maalintekijöinä. Ja muutenkin oli jotenkin mahtava nähdä Messi nauramassa ja iloisena. Ja kaikki todennäköisesti liittyy tähän, että Bartomeu on nyt saatu pois. Täytyy nostaa Alvaro Morattan maalit esille, koska Morattalta todella hyviä viimeistelyjä tässä matsissa. 3 sellaista. Moratta teki hattutempun. Valitettavasti kaikki nämä maalit oli paitsioita. Ja ne oli paitsioita. Osa oli aika selkeitä, osa oli aika pieniä. Mutta paitsioita kuitenkin. Mun kävi vähän sääliksi Morattaa. Vaikka mä oon vannoutunut Barsa-fani ja toivon, että Barsa voittaa. Mutta kun mä näin, että Morata on jälleen maalin teossa, sit hetken päästä paitsio. Siinä tuli silleen, tää oli jo 3. Et niinku, mulla on nyt sympatiat Moratan puolella. Morata on hyvä hyökkääjä, mut sen pitää pysyä tavallaan poissa niiltä paitsioilta. No sitten, meillä on viimeinen uutinen ja se liittyy tähän, niin kuin mä sanoin, että mulla on vielä vähän tosta Mönchengladbach Real Madrid -pelistä sanottavaa. Eli tosiaan puoliajalla käytiin mielenkiintoinen keskustelu ranskalaisten Karim Benzeman ja Ferland Mendyn välillä. Eli tosiaan tämä kaksikko puhui ranskaa ja näin ollen kauhean moni tosta joukkueesta ei ymmärtänyt, mitä ne puhuu. No tietysti varaa ne ymmärtäisi, jos se olisi ollut ihan tossa lähellä. Mutta niin ilmeisesti Benzema oli todella tyytymätön Vinicius Juniorin otteisiin. Ja näin ollen, luen suoran lainauksen, mitä Benzema Mendylle sanoi. Nyt Benzema puhuu siis Viniciuksesta. Hän tekee mitä tahtoo. Älä syötä hänelle. Hän pelaa meitä vastaan. Eli Benzema oli sitä mieltä, että Viniciukselle syöttely on vaan haitaksi meille. Että Vinicius vaan pitää sitä palloa eikä tee mitään järkevää sillä. No Vinicius ei kyllä ollut mikään hyvä tuossa matsissa.
No sitten niin ilmeisesti toisen puolen statsit osoittaa, että Mendy syötteli reilusti vähemmän Viniciukselle Benzeman kommenttien jälkeen. No nyt tietysti Vinicius on myös saanut tietää näistä kommenteista ja oikeastaan koko jalkapallomaailma, ja nyt tätä pohditaan, että miksi mitä mieltä Vinicius tästä on? Onko Real Madridissa todella kunnolliset riidat tällä hetkellä käynnissä? Koska onhan tää nyt, miettikää jos te pelaisitte jossain joukkueessa ja joku sanoisi puhtaasti selän takana, puhuisi susta pahaa ja sanoisi, että älä syötä sille, se ei osaa tehdä mitään. Niin oisa se vähän silleen niinku, että anteeksi mitä? Tää on nyt todella huono tilanne Realin suhteen, tää, että niinku pelaajat alkaa kääntyä toisiaan vastaan. Mäkään en halua, että mun tavallaan pahin kilpailija, että se homma menee tällaiseksi, että siellä ruvetaan. Totta kai kaikennäköisiä keskusteluja jalkapallossa käydään koko ajan. Tää on vaan yksi harvoista, joka nostettiin esille. Mutta tää kertoo todella huonosta joukkuepelistä tällä hetkellä. Saa nähdä, mitä käy. Te voitte kertoa omat mielipiteet tosta, että tekikö Benzema väärin. Mun mielestä Benzema, ehkä toi on vähän silleen härskisti sanottu. Hazard pääsi myös tässä ottelussa muuten kentälle ja mä huomasin, että Hazardin ja Benzeman välillä tavallaan se yhteys toimii aika hyvin. Joten siitä niin kuin myös propsit sitten taas Hazardille, Benzemalle ja Realille. Mut nyt joka tapauksessa, jos piditte tästä videosta, muistakaa ihmeessä tykätä, tilata ja kommentoida mielipiteet näistä. Ja huomenna näemme taas uuden videon parissa. Nyt se on mun puolesta, moi!